Olipa kerran, ei. Eipäs ollutkaan kuningas, vaan aivan tavallinen arkinen puun kappale. Eräänä päivänä tämä puun kappale joutui mestari Anteron puusepän verstaaseen. Mestari Antero oli hänen oikea nimensä, mutta kaikki kyläläiset nimittivät häntä mestari Kirsikaksi, koska hänen nenänpäänsä loisti kauniin punaisena kuin kypsä kirsikka. Kun hän huomasi puun kappaleen verstaansa penkillä, hän hieroi iloisena käsiään yhteen ja mutisi itsekseen. Hän täytyypä ryhtyä tästä töihin. Puun kappale osui käsiini oikein sopivasti. Kirveskin on juuri teroitettu. Tää veistetäänpä ensin kuori pois. Au! Älä lyö niin lujaa. Mitä? Onkos täällä joku? Kuka huusi? Kuka siellä? Penkin alla ei ole ketään. Aha. No, kaapissa varmaan. No ei. Ei sielläkään. Minä taisin vain kuvitella. Ei, mutta kyllä minä sittenkin kuulin jotain ääntä. No, ryhdytäänpä työhön taas. Otanpa tuosta tuon höylän. Älä kutita minua. Mitä? Samperi. Tämä oli jo liikaa mestari Kirsikalle. Hän antoi höylän olla ja istuutui lattialle. Hänen tavallisesti niin kauniin punainen nenänsä tuli kauhusta ihan siniseksi. Samassa joku koputti ovelle ja sisään astui mestari Kirsikan vanha ystävä Jeppe. Terve, mestari Antero. Mitäs nää siellä lattialla teet? No, minä opetan muurahaisille matematiikkaa. Onnea sitten vaan ja menestystä. No, mikä sinut muuten tänne toi? Minun omat jalkani. No näinhän minä, ette sinä autolla tullut. Päädät olla vähän huonolla tuulella. Annapas, kun autan sinut ensin ylös. Ja sitten minulla olisi yksi pyyntö sinulle, yksi ajatus. Jepellä oli aina uusia hienoja ajatuksia päänsä sisällä. Mutta päänsä päällä hänellä oli oljenkeltainen perukki ja häntä nimitettiin puuropääksi. Mutta parempi oli olla nimittelemättä Jeppeä puuropääksi, sillä siitä hän suuttui tosissaan. Minulla on yksi ajatus, yksi suuremmoinen ajatus, kun minä olen aikonut veistää itselleni kauniin puunuken, sellaisen, joka osaa tanssia ja miekkailla ja tehdä ilmahyppyjä. Ja nuken kanssa matkustan maasta toiseen ja ansaitsen sievoisen summan rahaa. Hyvä, puuropää. Taas kuului tuo sama ääni, josta ei tiedetty, mistä se tuli. Kun Jeppe kuuli, että häntä sanottiin puuropääksi, hän punastui kuin tomaatti ja sätti ystäväänsä. Miksi sinä loukkaat minua? No kuka muka loukkaa sinua? Juurihan sinä sanoit minua puuropääksi. Se en ollut minä. Minäkö se sitten olin? Sinä se oli. No enpä. Olitpas. Tää kyllä näytän sinulle. Minua ei nimitellä puuropääksi. Ai. Täältä irti. Jos puret minua, minä raavin sinua. Revin hiukset päästäsi. Ja minä revin sinun päästäsi tuon harmaan perukin. Anna perukki tänne. Perukki tänne. Ja sinä annat minun perukkini. Ja sitten tehdään sovinto. Kumpikin ukko antoi perukin takaisin. Ja sitten he puristivat toistensa kättä ja vannoivat pysyvänsä hyvinä ystävinä koko elämänsä ajan. Anna kuulua, vanha kunnon Jeppe. Minkä palveluksen minä voin tehdä sinulle? Haluaisin palasen puuta, että voisin veistää nuke itselleni. Annatko? No, annan tietysti.
Tuossa verstaan penkillä minulla on juuri oikein sopiva puunpalanen. Saat ottaa sen. Mutta juuri kun hän oli antamassa puuta ystävälleen, putosi puu hänen kädestään ja löi Jeppe parkaa laihoille koiville. Kylläpä sinä annat kaunilla tavalla lahjasi. Hakkasit minut miltei rammaksi. Minä vannon, etten tehnyt sinulle mitään. Kuka se sitten oli? Kaikki on tuon halon syytä. Tiedähän minäkin, että se oli halko, mutta sinä heitit sen minun kentuille. Minä en sitä sinun jaloillesi heittänyt. Sainkin valehtelija! Jeppe, jos vielä loukkaat minua, niin sanon sinua puuropääksi! Silloin Jeppe menetti itse hillintänsä ja syöksyi puusepän kimppuun ja kumpikin löylytti toistansa oikein olan takaa. Kun tappelu oli ohi, mestari Anterolla oli kaksi uutta naarmua nenässään ja toisella kaksi nappia vähemmän takissaan. Kun he tällä tavoin olivat päässeet tasoihin toistensa kanssa, he iskivät kättä ja vannoivat pysyvänsä hyvinä ystävinä koko elämänsä ajan. Sen jälkeen Jeppe otti halon kainaloonsa, kiitti mestari Anteroa ja lähti nilkuttamaan kotia kohti. Jepen kotina oli yksi pieni huone, jonka lattia oli aivan maanpinnan tasalla. Sisustus oli äärimmäisen yksinkertainen. Vanha keikkuva tuoli, huono sänky, yksi ikivanha pöytä. Peräseinällä oli pieni uuni, jossa tuli paloi iloisesti, mutta tuli oli vain maalattua tulta. Ja tulen yläpuolelle oli maalattu kattila, ja kattilasta tuli höyryä, joka oli aivan aidon höyryn näköistä. Jeppe meni maalatun uunin viereen ja lämmitteli sen päällä käsiään. Ai, kuinka tämä tekee hyvää. Kun on mielikuvitusta, niin ei tarvitse hiiliä. Sitten hän haki työkalunsa esille ja alkoi veistää puunukkeaan. Minkähän nimen minä antaisin pikkuiselle ukolleni? Taidanpa sanoa sitä Pinokkioksi. Se nimi tuottaa onnea. Tunsin kerran kokonaisen Pinokkion perheen. Isä Pinokkion, äiti Pinokkion ja kaikki Pinokkion lapset. Ja kaikki menestyivät oikein hyvin. Kun Jeppe oli keksinyt nimen nukelleen, hän ryhtyi työhönsä innokkaasti. Ensin hän veisti tukan, sitten otsan ja sitten silmät. Kun silmät olivat valmiit, Jeppe huomasi, että nuken silmät liikkuivat ja tuijottivat häntä. Senkin puusilmät. Miksi ne minua noin tuijottaa? Ei vastausta. Silmien jälkeen Jeppe veisti nenän. Mutta tuskin nenä oli valmis, kun se alkoi kasvaa. Se kasvoi kasvamistaan, eikä näyttänyt ollenkaan lopettavan kasvamistaan. Ja muutamassa minuutissa siitä oli tullut oikein jättiläisnenä. Jeppe Parka yritti lyhentää nenää, mutta mitä enemmän hän sitä lyhensi, sitä pitemmäksi tuo hävytön nenä vain kasvoi. No, nenän jälkeen Jeppe veisti suun. Mutta suu ei ollut vielä ihan valmiskaan, kun se alkoi nauraa. Se nauroi ja nauroi. Mitäs tapoja nämä oikein ovat? Lopeta heti tuo tolkuton naurusi. Kuulitko? Pidä suusi kiinni. Ole hiljaa. Lopeta tai työnnän perukkini hampaittesi väliin. Silloin suu lopultakin lakkasi nauramasta. Mutta nukkepa työnsi nyt kielensä ulos. Blä. Jeppe tosin ei ollut kieltä huomaavinaankaan. Blä, blä. Veisteli vaan kaikessa rauhassa edelleen. Hän veisti leuan, sitten kaulan, olkapäät, vatsan, käsivarret ja kädet. Tuskin Jeppe oli saanut kädet valmiiksi, kun nukke jo veti peruukin hänen päästään. Ja samassa Pinokkio jo asetteli keltaista perukkia omaan päähänsä. Pinokkio! Senkin kelmi. Anna heti se perukki takaisin. Senkin vekara. Sinä et ole edes vielä valmis ja nyt jo teet pilkkaa minun perukistani. Mutta omapa on syyni. Ei olisi pitänyt toivoa, että puunukke muuttuisi ihmiseksi. Olen ansainnut tämän.
olisi pitänyt harkita aikaisemmin. Nyt se on liian myöhäistä. Pötyä, lopeta tuo puhe ja veistä minulle jalat. Jeppe ei odottanut toista käskyä. Heti kun hän oli saanut sääret ja jalkaterät valmiiksi, Pinokkio alkoi hyppiä niin, että potkaisi Jeppeä nenän päähän. Pinokkio, jalat eivät ole potkimista, vaan kävelemistä varten. Mitäs käveleminen sitten on? Annas kun opetan. Pidä minua kädestä kiinni ja siirrä vuorotelle jalkaisi toisen eteen. Oikea, vasen, oikea, vasen. Noin, hyvinhän se menee. Otetaanpas vielä kerran. Vasen, oikea, vasen. Minä osaan kävellä. Voin vaikka juosta karkuun. Tämän sanottuaan Pinokkio työnsi oven auki ja juoksi tiehensä. Jeppe Parka juoksi hänen peräänsä, mutta ei saanut Pinokkiota kiinni. Juostessaan Pinokkio paukutti puujalkojaan katukivetykseen saaden aikaan saman kopinan kuin parisen kymmentä puukenkäparia. Ottakaa Pinokkio kiinni! Ottakaa kiinni! Hei poliisi! Ota kiinni se pojan vekara! Aha, minä nappaan kiinni sinun pitkästä nenästäsi, hiiop! Hei, päästä irti! Minä tahdon täältä pois vielä! Minä pääsen sinulta karkuun! Aa, pysyhän aloillasi! Saat pahan nähdä senkin vekara vielä. Minä annan sinulle korvapuusti. Ei, mutta korvat. Minä unohdin veistää sinulle korvat. Odotahan, poika. Nyt mennään kotiin ja tehdään välit selviksi. Ei huvita! Voi pikku Raukka, ihan oikeassa se on, kun ei halua mennä kotiin, eihän sitä tiedä, vaikka tuo vanha Jeppe pieksisi sen palasiksi. Niin, oikeastaan tuo Jeppe näyttää ihan kunnolliselta, mutta lapsia kohtaan hän on kyllä ankara. Jos jätämme tuon pikku Raukan hänen käsiinsä, niin hän ehkä tekee siitä hellapuita. Paikalla olijat puhuivat niin paljon ja niin pitkään Nuken puolesta, että poliisi lopulta päästi Pinokkion vapaaksi ja vei Jeppe Paran vankilaan. Senkin kurja Pinokkio. Et voi ikinä kuvitella, kuinka paljon vaivaa näin, että sinusta olisi tullut kunnon nukke. Mutta ihan oikein tämä on minulle. Olisi pitänyt harkita ajoissa. Päästyään irti poliisin kynsistä, Pinokkio juoksi niittyjen poikki, orjan tappura-aitojen ja syvien ojien yli suoraa päätä takaisin kotiin. Kotiin saavuttuaan hän rojahti lattialle istumaan ja päästi pitkän helpotuksen huokaisun. Kri, kri, kri. Kuka kysyy minua? Minä vaan. Ai sinä. Kuka sinä olet? Minä olen puhuva Sirkka, ja mä olen asunut tässä huoneessa jo yli 100 vuotta. Nyt tämä huone kyllä on minun, ja sinun on paras lähteä täältä heti paikalla ulos. Juu, mut ennen kuin mä lähden täältä minnekään, mä aion sanoa sulle yhden suuren totuuden. Pidä kiirettä. Voi niitä lapsia, jotka ei tottele vanhempia, vaan karkaa aina kotoa mieli täynnä uhmaa ja ylpeyttä. He eivät menesty elämässään ja katuvat sit myöhemmin tekojaan. Puhu sinä vaan mitä haluat. Huomenna minä kuitenkin lähden jo aamuhämärissä. Sillä jos minä jään tänne, minulle käy niin kuin muillekin lapsille. Minut lähetetään kouluun ja siellä minun on opittava kaikenlaista tahdoinpa tai en. Mutta siitä voit olla varma, että oppiminen ei minua huvita tippaakaan. Voi sua poika Parka, silloinhan susta tulee isona ihan oikea tyhmyri, jota kaikki pitää pilkkamaan. Lopeta jo senkin vanha vätys. Mut jos sua ei huvita mennä kouluun, niin voisit tässä opetella jonkun muun ammatin. Koko maailmassa on vain yksi asia, joka minua huvittaa. Sanonko sen sinulle? No mikä? Syöminen, nukkuminen ja vetelehtiminen aamusta iltaan. Oi kuule Pinokkio, kun mun käy sua todella nyt sääliksi. Kuinka niin? No kun sä olet puunukke ja kaiken lisäksi sun pääskin on puusta. Tämän kuultuaan Pinokkio pomppasi raivoissaan pystyyn, otti seinältä puuvasaran ja heitti sen Sirkan päälle.
Ehkä Pinokkio ei ollenkaan aikonut osua sirkkaan, mutta pahaksi onneksi vasara osui suoraan sirkan päähän. Viimeisillä voimillaan sirkka sai sanotuksi vain kri, kri, kri. Ja putosi sitten kuolleena seinältä. Illalla Pinokkio kuuli vatsansa murisevan ja hän huomasi, että hänellähän oli sudennälkä. Niinpä Pinokkio kipaisi hellan luo ja aikoi kurkistaa kannen alla poreilevaan kattilaan. Mutta voi, kattila olikin vain maalattu kuva seinällä. Minä tahdon kunnon keittoa enkä mitään maalattua. Ja leipää minä tahdon ja lihaa ja vihanneksia. Hei! Eikö kukaan tuo minulle mitään? Minulla on nälkä. No, ehkäpä kaapissa on pala leipää. Ei mitään. Ei muruakaan. Sirkka oli sittenkin oikeassa. Ei olisi sittenkään pitänyt olla tottelematon ja karata Jeppe ukon luota. Hän olisi varmaan tehnyt minulle herkullisen illallisen. Mutta mikäs tuossa roskakasassa on? Sehän on muna, ihan oikea kananmuna. Jipi! Minä olen löytänyt ruokaa, hurraa, hurraa, hurraa! On tämä muna, ihan oikea muna. Tekisinkö tästä munakkaa vai keittäisinkö sen pehmeäksi? Ei, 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 minä paistan sen. Se käy kaikkein nopeammin. Pannu liedelle ja rits munapannuun. Tuskin kuori oli rikkoutunut, kun munasta hypähti ulos pikkuinen kananpoika. Se nyökkäsi kiltisti ja piipitti. Tuhannet kiitokset, kiltti Pinokkio, kun avasit kuoren. Munan sisällä oli kauhean ikävää ja pilkkosen pimeää. Hyvää vointia vaan sinulle, näkemiin ja paljon terveisiä vanhemmillesi. Kananpoika levitti siipensä ja lensi suoraa päätä ikkunasta ulos yli kattojen kauas kauas pois. Pinokkio seisoi tyrmistyneenä paikallaan ja tuijotti suu auki munan kuoria. Ja taas hänen vatsansa alkoi murista ja Pinokkio itki ja ulvo ja vaikero ja huusi. Olisi lähtenyt kotoa, niin Jeppe olisi nyt täällä, eikä minulla olisi näin kauhea nälkä. Ei auta muu kuin lähteä tästä kylään etsimään jotain syötävää. Yöllä lakaisi katu ja kylmä myrskytuuli. Kaiken lisäksi oli kova ukon ilma. Pinokkio juoksi talosta taloon, ovelta ovelle, mutta kaikki ovet olivat kiinni. Nälissään ja epätoivoissaan Pinokkio lopulta soitti erään talon ovikelloa. Kai sieltä joku tulee avaamaan. Kuka kurjimus täällä soittaa tähän aikaan yöstä? Minulla on nälkä. Olisitteko niin hyvä ja antaisitte vähän leipää? Odotahan, ystäväiseni. Minä käyn hakemassa sinulle herkullista appelsiinikakkua. Odota tässä. Tulen kohta takaisin. Appelsiinikakkua, jippii. Minä ihan halkean ilosta en ikinä olisi uskonut, että tuo ärtyisä vanha yömyssy antaisi minulle kakkua. Hei, vieläkö sinä olet siellä? Olen minä.
Täällä minä odotan. Mene aivan ikkunan alle ja pidä lakkiasi valmiina. Minulla ei ole lakkia. No pidä sitten käsiäsi ikkunan alla. Hyvä on. Nyt voit heittää. Loiskis vaan ja kokonainen vesiputous kaatui jättiläiskokoisesta vesiruukusta Pinokkioparan päälle. Läpi märkänä hän juoksi vaikeroiden ja nälkäisenä takaisin kotiin. Siellä hän istahti lämmittävän tulen ääreen, ojensi jalkansa hehkuvien hiilien päälle ja nukahti siihen. Eikä hän ollenkaan huomannut, kuinka hänen jalkansa vähitellen hiiltyi. Kuka siellä? Minä täällä, Jeppe. Avaa ovi. Tullaan. Hei, minä en pysty enää kävelemään. Jalkani. Avaa heti paikalla minulle ovi senkin lurjus. Tai minä murran sen auki. 1, 2, 3. Voi sinua, pieni Pinokkioparka. Mitä sinä olet tehnyt? Sinullahan ei ole jalkoja. Ei ole! Minun jalkani paloivat ja kohta minä kuolen nälkään. Älä ulise tuolla tavalla. Sehän kuuluu 5 kilometrin päähän. Lupaan tehdä sinulle uudet jalat. Sopiiko? Ja vankilasta minä toin 3 mehukasta päärynä. Otahan tämä 1. Toivottavasti maistuu. Jeppe, sinun on kuorittava se minulle. Minä en syö sitä muuten. Kuorittava? Pinokkio, mitä sinä puhut? Tässä maailmassa täytyy jo lapsena tottua syömään kaikkia. Kyllä sinä puhua osaat, mutta minä en kyllä syö kuorimattomia hedelmiä. Minä en yksinkertaisesti pidä kuorista. No hyvä. Olkoon sitten niin kuin sinä haluat. Tämä on hyvä. Syö tuon siemenkodan, minä heitän pois. Älä, Pinokkio. Älä heitä sitä pois. Kyllä sille jotain käyttöä löytyy. Mutta siemenkotaa minä en ainakaan voi syödä. Kukapa tietää. Kaikki on mahdollista. Pane se nyt kuitenkin tuohon pöydälle kuorien viereen. Kuoritko minulle vielä nuo toisetkin päärynät? Minun on niin kova nälkä. Olkoon menneeksi. Ole hyvä. Ja tässä vielä toinen. Hyvä. Herkullista. Minulla on vieläkin nälkä. Minulla ei ikävä kyllä ole enää mitään annettavaa. Eikö ihan totta enää yhtään mitään? Ei muuta kuin päärynän kuoret ja siemenkodat. No, jos ei kerran ole enää mitään muuta, niin kai minun täytyy syödä palanen kuorta. Ja Pinokkio söi palasen kuorta ja toisenkin palan. Ja käden käänteessä hän oli syönyt kaikki kuoret toinen toisensa jälkeen ja kaiken lisäksi vielä siemenkodatkin. Kun hän oli syönyt aivan kaiken, hän taputti tyytyväisenä vatsaansa ja huudahti iloisena. Nyt minä olen aivan kylläinen. Teetkö minulle nyt uudet jalat? Että lähtisit taas karkuun. Jos teet minulle uudet jalat, lupaan olla tästä lähtien oikein kiltti. Noin sanovat kaikki lapset, kun ne tahtovat saada jotain. Mutta minäpä lupaan lisäksi mennä kouluun ja olla ahkera. Noin sanovat kaikki lapset, kun ne tahtovat saada jotain. Mutta minä en ole samanlainen kuin muut lapset. Minä olen kiltimpi kuin toiset. Ja minä puhun aina totta. Ja sitten minä opettelen jonkin ammatin ja pidän sinusta huolta, kun sinä tulet vanhaksi. Vanhalla Jepellä oli vaikeuksia pysytellä vakavana ja lujana, sillä hänellä oli hellä sydän. Hän oli itsekin siitä kovin surullinen, että hänen Pinokkiollaan ei ollut enää jalkoja. Ja niin hän otti työkalunsa ja 2 kuusipuun palasta ja ryhtyi innokkaasti töihin.
Eikä kulunut tuntiakaan, kun Pinokkiolla oli jo uudet jalat. Ei edes taiteilija olisi osannut tehdä parempia. Sitten Pinokkio hyppäsi pöydältä alas ja hyppi ja tanssi ympäri huonetta ja lauloi. Hei sä, hopsassa, trallalla. Kiitos sulle, Jeppe kulta. Hei sä, hopsassa. Ja nyt minä haluan mennä heti kouluun. Sinä olet kunnon poika. Mutta ennen kuin menen kouluun, tarvitsen jotakin, mitä panisin päälleni. Tietysti, totta kai. Minulla piti olla vielä jossain Nuken vaatteita. Katsotaanpas. Totta. Täältä löytyi punainen hiippalakki. Kirjava takki käärepaperista. Ja kengät. Kiitos. Nämä ovat upeat. Nyt minä näytän ihan oikealta herralta. Mutta jotain minulta vielä puuttuu ja se on kaikkein tärkein. Mikä? Aapinen. Niinpä tosiaan. Mutta mistä me saamme aapisen? Sehän on ihan helppoa. Mennään kirjakauppaan ja ostetaan sieltä. Mutta sehän maksaa. Ei minulla ole rahaa. Ei minullakaan. Nyt minä en sitten voikaan mennä kouluun. Odota. Minä keksin. 10 minuutin kuluttua tulen takaisin aapinen kainalossa. Ja Jeppe ponnahti pystyyn, puki päälleen vanhan takkinsa ja lähti iloisena ulos. Vähän ajan kuluttua Jeppe palasi kädessään koulukirja Pinokkiolle, mutta takkia hänellä ei enää ollut. Jeppe, missä sinun takkisi on? Minne sinä takkisi jätit? Minä myin sen. Myit? Minkä takia? Koska se oli liian lämmin. Pinokkio käsitti heti, mitä Jeppe tuolla vastauksella tarkoitti. Ja hän hyppäsi Jepen kaulaan ja halasi häntä niin rajusti, että Jeppe tuskin pystyi hengittämään. Seuraavana aamuna Pinokkio lähti uuden hienon kirjansa kanssa koulutielle. Tänään minä opin koulussa lukemaan, huomenna opin kirjoittamaan, ylihuomenna laskemaan. Ja sitten kun olen oppinut kaiken, voin ansaita rahaa. Ja sitten ostan Jepelle uuden takin. Hei, hei. Mitä sääniä nuo ovat? Musiikkia. Sääli, että täytyy mennä kouluun. Ehkä voisin sittenkin kuunnella tänään musiikkia ja mennä vasta huomenna kouluun. Huomenna menen takuulla kouluun. Täytyypä ottaa selvää, mitä tuolla tapahtuu. Ja Pinokkio juoksi pitkin katua, kunnes tuli pienelle torille, jonne oli pystytetty puinen koju, jossa oli kirjavia mainoksia. Mikäs koju tämä on? No kai sinä itsekin osaat lukea, mitä tuossa mainoksessa sanotaan. Lukisin kyllä mielelläni, mutta sattumalta en tänään osaa lukea. Senkin tyhmyri. No annas kun minä luen. Siinä sanotaan, että Nukketeatteri. Sisään vaan, olkaa hyvät. Oi, siellä on varmasti hauskaa. Takuulla. Koska se alkaa? Nyt heti. Menetkö sinä? Ei ole rahaa. Mihin siellä rahaa tarvitaan? Sinulla taitaa olla puuroa päässä. Eikä ole. Minun pääni on puusta. Niin, sen kyllä huomaa. Muuten sinä tietäisit, että sisäänpääsy maksaa. Miten niin sisäänpääsy? No, jos haluaa mennä sisään katsomaan, täytyy pulittaa ensin rahat. Pulittaa? Oi että sinä olet tyhmä. No, maksaa tietysti. Ai jaa. No mitä sinne maksaa? 50 penniä. Voisitko sinä lainata minulle 50 penniä? Maksan huomenna takaisin. Joo, lainaisin kyllä mielelläni, mutta juuri tänään en voi sitä tehdä. No sitten minä myyn sinulle takkini 50 pennillä. Mitä minä paperitakilla teen? Ensimmäisen sateen jälkeen se on pilalla. No osta sitten minun kenkäni. Ei kiitos, en tarvitse puukenkiä. Voisin myös myydä hienon lakkini. Kiitos, ei. Viimeinen tarjous. Ostatko 50 pennillä minun uuden aapiseni? No, minähän jo osaan lukea. Minä ostan. Hei poika, minä ostan sen 50 pennille. Ostatko? Juu. Anna aapinen tänne.
tässä rahat. Pinokkio otti rahan kaupustelijalta ja antoi uuden aapisensa hänelle. Kirjan, jonka saadakseen Jeppe oli myynyt ainoan takkinsa. Esiviikko oli jo auennut. Nukketeatteri oli täydessä käynnissä. Yleisö nauroi täyttä kurkkoa ja kirkuisilla näyttämöllä tappeli ja painiskeli Kasper Nukke yövartijan ja poliisin kanssa niin, että näyttämön seinät tärisivät. Sinä olet sininen ja punainen ja vihreä ja musta. Näin kun vielä jatkan tätä hakkausta. Ja Pinokkio nauroi ja nauroi. Hänestä kaikki oli niin hauskaa, että hän taputti innoissaan puisia käsiä, mikä kuulosti siltä kuin kahta puulautaa olisi lyöty vastakkain. Silloin Kasper lopetti äkkiä näyttelemisen, osoitti sormellaan Pinokkiota ja huusi: "Hei, tuollahan istuu Pinokkio!" "Mitä? Totta, se on Pinokkio!" "Hurraa, Pinokkio, hei, hurraa! Tule tänne, Pinokkio! Hei, tule tänne, Pinokkio, napsaan. Tule näyttämölle!" Napsaan, hän on minun serkkuni!" Silloin ilmestyi teatterin johtaja Tulennieliä, valtavan iso mies, jolla oli suunnattoman pitkä parta ja suu kuin leivin uuni ja punaisina hehkuvat silmät. Hän oli niin ruma, että häntä pelkäsi jo ulkonäön perusteella. Kaikki pidättivät hengitystään. Nuket vapisivat näyttämällä kuin haavan lehdet. "Kuka sinä olet? Kuinka uskallat häiritä minun teatterin näytöstäni?" "Uskokaa minua, hyvä herra, minun tarkoitukseni ei ollut häiritä. Minä en tee sitä enää toista kertaa." "Siitä minä pidän huolen. Minä työnnän sinut uuniin." Ei, älkää. Minä olen jo kerran melkein palannut." "Kasper ja Pelle, viekää hänet keittiöön." "Arvoisa yleisö, pyydän kohteliaimmin anteeksi tätä häiriötä. Nyt jatkuu meidän hauska ja suosittu näytöksemme." Näytös oli päättynyt, Tulennieliä tuli keittiöön valmistamaan paistiaan. "Tarvitsen isomman tulen. Tuokaa lisää halkoja. Hakekaa se puunukke tänne, minä heitän sen tuleen." Ei. "Ettekös te aio totella vai?" Joo. Ei. Minä en halua kuolla. Oi Jeppe, pelasta minut. Minä en halua kuolla. "Hyvä merkki, Pinokkio. Tulennieliä aivasti. Hänen käy sääliksi sinua. Kun hänen käy sääliksi jotain, hän aina aivastaa." "Sinä olet pelastunut. Kun hän aivastaa, hän tulee hyvälle tuulelle kuin lammas. Silloin hänellä on hellä sydän." "Lopettakaa jo. Minulla on ihan surkea olo." "Terveydeksi." "Taisit jo pelätä, poikamarka." "Hirveästi." "Terveydeksi." "Kiitos. Sinä olet mukava poika." "Johan minä sanoin, että sinä pelastuit." "Hauska kuulla. Hän ei lakkaa ollenkaan aivastelemasta. Terveydeksi." "Kiitos. Mutta minulla on vähän huolia. Tuli sammuu kohta, eikä lammaspaistini ole vielä valmis. Tähän tarkoitukseen sinä olisit totta vie ollut oikein sopiva. Mutta nyt kun rupesin säälittelemään, sinua ei ole enää mitään tehtävissä. Mutta minulla on nälkä. Minun on heitettävä sinun sijastasi joku toinen nukke tulee. Hei, poliisinuket!" "Palveluksessanne." "Heittäkää Kasper uuniin. Haluaa, että paististani tulee kauniin ruskea ja murea." "Armoa, herra jalotulennieliä, armoa." "Ei täällä ole ketään jaloja herroja." "Armoa, herra baroni." "No ei täällä ole ketään baroneja." "Armoa, herra kreivi." "No ei täällä ole ketään kreivejä." "Armoa, teidän korkeutenne." "Mitä sinä oikein tarkoitat?" "Pyydän teitä armahtamaan Kasper Paran." "No en voi. Minulla on nälkä.
Sinut minä säästin, mutta nyt minun on heitettävä joku toinen tuleen, sillä paististani on tultava kauniin ruskea ja murea. No siinä tapauksessa teidän korkeutenne, minä haluan uhrautua teidän nälkänne takia. Olisi epäoikeudenmukaista, jos Kasper ystäväni olisi kuoltava minun puolestani. Sitokaa minut ja heittäkää minut liekkeihin. Sinä olet mainio poika. Ja sydän sinulla on oikealla paikalla. Tule antamaan minulle suukkoa. Minä siis olen armahdettu. Niin olet. Mutta tänään minun on syötävä lammaspaistini puoliksi raakana. Eihän sille mitään voi. Kun nuket kuulivat, että Pinokkio ja Kasper olivat pelastuneet, he juoksivat kaikki näyttämölle, sytyttivät lamput ja lyhdyt ja aloittivat juhlanäytännön. Näytelmän nimi oli Ystävyyden voitto, eli Pinokkion jalosielu. Ja teatterissa tanssittiin ja naurettiin, hypittiin ja laulettiin, eivätkä nuket lakanneet leikkimästä ennen kuin he kaatuivat väsyneinä maahan. Niinpä niin. Tähän tämän sadun voisi päättääkin. Mutta minäpä kerron vielä hiukan lisää. Pinokkio palasi kotiin Jepen luo. Hänestä tuli oikein kiltti koulupoika. Hän teki tunnollisesti koulutehtävänsä ja ehti vielä iltaisin jopa auttaa Jeppeä. Tärkeintä oli, että Pinokkio oli oppinut, mitä hyvä ja lämmin sydän merkitsi. Hän tiesi, ettei kannata valehdella. Ja Jeppe oli hyvin iloinen tästä muutoksesta pojassaan. Kuten te kaikki tiedätte, Pinokkio koki vielä monia jännittäviä seikkailuja, mutta ne ovatkin jo toinen tarina.